On varmasti paljon ihmisiä, jotka ei tiedä, mikä on TikTok, kuten esimerkiksi minä, niin voisitko kertoa meille, että mistä on kysymys? Se on yksi maailman suosituimmista applikaatioista tällä hetkellä. Sinne ladataan siis todella lyhyitä videoita, 10 sekunnista 60 sekuntia. Siellä voidaan tehdä ihan mitä tahansa, tanssia, laittaa ruokaa, mutta suurin ja isoin trendi on ehdottomasti tanssivideot. Ja siellä annetaan niinku yksi biisi ja sitten joku todella kuuluisa TikTokkaaja ja tekee siihen koreografian ja kaikki toistaa sitä. Eli siis yhtä tanssiklippiä, mitä mekin tehdään kohta, niin monet miljoonat ihmiset on tehnyt sen eri maissa. Aivan. Joo, katsotaan tämä sun postaama versio tästä Savage-tanssista. Semmonen. Ja tää on tosiaan se tanssi, mitä minäkin olen tässä vähän nyt opetellut. Ja mä nyt nöyryytän itseäni ja tanssin tämän tanssin. Meidän pitää tanssia tää yhdessä. Olen valmis. Saat valmis. Mä en, mutta ei auta, nyt täytyy mennä. Okei. Eli kävisikö silleen, että otetaan sellainen vähän hitaampi versio alkuun, että saadaan nämä liikkeet kohdalle ja sitten otetaan semmoinen alkuperäisellä oikealla nopeudella. Eli vähän hitaammin bändi oli hyvä. Ja, siis mä oon ekstaasissa. No niin. Kai myös pitää ottaa se nopea versio. Joo, katsotaan mitä sit tapahtuu. Oikea nopeus. No niin. Bändi, olkaa hyvä. Yes! Mä en nähnyt, miten sä verit, mutta musta tuntuu, että sä verit aika hyvin. Joo. Näkään tää karanteenissa virus tullut liikuttaa parasti. Teikö mieli oikeastaan istahtaa tätä liikunta suorituksen jälkeen, mutta ei mitään. Siellä TV:n ääressä kaikki iskät ja muut nestorit tehkää perässä. Hei, kiitos paljon vierailusta, ihana. Kiitos. Veronika Verho. Kiitos.